Täällä on kato puolukoita. Meinas tulla päälle. Mitä sä teet? Mitä nää teet? Niin, miksi lopetit? No. Oot läski. Niin. Oli kommentit faneille. Ei mulla oo faneja. Mille faneille? Sulle vai? Niin. No, mä tykkään sun navasta. Piip, piip, piip. Tää on hieno tämmönen HGS-tutkisto tässä. Aika ruma. Mun mielestä Ossi on aika homo, jos se ei nyt tuu. Ei tullu. Ossi on homo. Tulee Ossi. Kaadu. Täällä on kato puolukoita. Ihan ok. Vetoja. Siihen tuli aika kiva palli. Vai mitä sanot? Ihan ok. Ihan ok. Vikalla vedolla oli aika isot vaihteet päällä, mutta ei jaksa. Tuli onneksi klipille. Joo, hyvä. Mä sain ton onnistua ihan hyvin. Mä ohitin sen vallin, mihin mä kaaduin. Sä näet sen tästä sen valli. Mulla menee toi uusi urati siitä yläpuolelta. Totta. Joo, siihen tökkäs eturengas silleen, sit oli tuo valli. Tuossa näkyy. Tuossa menee ura. Ossi ajaa nyt tuolta, koska se kaatui tuohon, kun se ei osaa ajaa uriin. Ei sille voi mitään. Niin, välillä käy näin. Välillä käy näin. Joo. Ei sitä Suomen mestaria tuu, mutta Ei. kovasti se yrittää aina. En edes yritä. Mä vaan haluun pitää hauskaa. Täällä on kato puolukoita. Haluatko maistaa puoluka? Joo. Kiva Pepsi. Oliko sulla filmi päällä? Oli aika hyvä. Ihan ok. No, mitäs oot mieltä? Filmi pyörii. Pyörii vai? Kohta säkin pyörit. On nimittäin mylly pian. Sä äikähit jo. Älä nyt viitti, kun kamera voi muuten mennä rikki. Ai niin joo. En ois maksanut sitä puhelinta vielä. Ai niin, velkainen mies. Niin, velkainen mies. Tässä olisi myynnissä. Aika kova peli. Se on opetettu hitaaksi pyöräksi. Niin. Ossi opettanut. Et jos ei Suomen mestariksi halua, niin tässä on oiva peli. Niin. Suoraan vaikka piikkiluokkaan takariviin, että ei tällä sinne puomille pääse. Ei. Kaasarikin vuotaa. Häh? Oi peeveli.
VHM kansi ei kuulu kauppaan. Kuuluu, jos hinnasta sovittaa. Keula jää mekat sulle. Eikä jää, kun se jää kuskille. Unohtaa mitä toi kuski selittää. Haluatko nää mylly? Ja ei joku 15 tuntia ajettu. Niin haluatko nää mylly pistää pystyyn? Voidaan me pistää. Laitahan se kamera sivuun. Kamera pyöri. Hei, Pavetsukkeli tulee kohta. Niin, Paavo tulee pian. Nyt pitää mennä pois eestä. Vetoja, vetoja. Oho. Oikeesti tää voi lähteä välillä käsistäkin tää pyörä. Mitä kävi? No kun tää on niin tehokas, että se vuotaa bensaa. Se on kallista se bensa. Kallista bensaa. On nyt on muuten aurinko paistaa hyvin tähän. Tästä voisi ottaa vaikka promokuvia. Pyöräesittely. Pyöräesittely, juu. Esitelläänkö niinku ihan kaikki? Joo. Elikkä nyt jos ruvetaan vertaamaan vakiopyörää, niin suurin ero tässä pyörässä on luultavasti nämä iskunvaimentimet. Täällä on Kypin A-kitti keula. Ihan ok. Actrikin T-paloilla, PHD stangon kiinnikkeillä. Ja Mitä ne tekee? Mitä ne tekee? Vakiona on ilmakeula. Ne tangon kiinnikkeet. Ne tangon kiinnikkeet, ne joustaa. Nää täällä on tämmöset keltaiset, siis kumit on tommoset, niin ne pehmentää sit vähän. Mä vaan haluun pitää hauskaa. No niin, seuraava juttu. Niin, sitten taakse kun mennään, niin täällä on VPn Exact Pro 8950. Mä en tiedä mitä se oikeasti tekee, mutta se on kuulemma parempi. Sitten täällä on tehoputkistoa, HGS, se on niinku paras tähän. Ja sitten siellä on VHM kansi ja VHM palotila ja mäntä sekä kampiakseli. Viri. Niinku ihan vireis on koko kone, 80 malossi. Onks viritetty ilmanputsari kanssa? On, eri kuin Orkkiksessa vakios. Joo, ja sit mulla on tässä Renthalin 999 Tango. Se tuo sitä vähän matalemmalle ja vähän leveämmälle ehkäpä. Ja sitten mulla on täällä titaaniset jalkatapit. Ja osaat sä uida? Pysytkö pinnalla? No niin, sitten taas. Eipä tässä sitten oikeastaan muuta ihmeellistä. Muovit on vaihdettu tommosiksi tuninkitarroiksi. Tai siis tarrotetuiksi. Ja orkismuovit on tallella kyllä, että ei hätää. Ja penkin päällinen on vaihdettu tämmöiseksi. Täällä on tämmöiset runnut. No kato, pysyy Peppu penkissä, kato kiinni, kun on niin paljon voimaa, niin ei tipu kyvystä. Niin, ettei käy niinku äsken. Niin. Mä en vaan istunut penkillä kunnolla, niin se ei pitänyt siksi. Mut jos mutkasta kun lähtee tolleen kovaa, niin voi Peppu luiskahtaa näin. Sitten mopo lähtee näin. Mut kun on tää penkin päällinen, niin Peppu pysähtyy tohon. Tai tohon. Tai mihin vaan näistä. Eli vetoja. Niin. Mennäänkö pois? Mennään varmaan pois. Heippa! Heippa! Ei tohonkaan pysty. Oli aika hyvä. No, mitäpäs me sankarit treenin jälkeen? Käytiin hakee grillit ja safkat ja pikku päikkärit ja nyt lähdettiin hallille pesä pyörä.